Terve! Viime videolla mainittu Crossin moottori on nyt purettu ja se odottelee osia tuossa, niin nyt mulla on hyvä aikaa laittaa taas tätä autoa. Ja me ajattelin, että me ollaan nyt maalaamaan vihdoin ja viimein tuon pohjan tuosta. Me on tässä saanut tämän talliinkin suht koht järjestykseen sen osalta, että minun ei tarvitse enää mitään muuta kuin tehdä tähän vaan se pieni niin sanottu maalauskoppero, eli vähän eristää tätä tallia tästä, tai maalausaluetta tästä muusta tallista, että sitä maalauspölyä ei ole nyt sitten ihan joka paikassa. Ja pohja vaati pikkusen vielä läpikäyntiä niiden fosforihappojen jälkeen, ei mikään iso homma. Vähän käydään teräsharjalla läpi ja pyyhitään rasvat pois ja sen jälkeen minun mielestä se pitäisi olla maalaus valmis. Sitten tuo yksi oviaukko tuolta, mikä oli vähän revennyt, niin se täytyy teipata, että sitä maalipölyä ei mene sinnekään niin hirveästi. Mutta ei siinä, lähdetään katselemaan kuinka paljon tällä videolla saadaan nyt tämän pohjan suhteen aikaiseksi. Tässä on nyt muutama päivä mennyt siitä, kun mä oon tuon fosforihapon laittanut ja tämä on mennyt tämmöiseksi ihan valkoiseksi. Niin kuin sanottu, hyhmekerros tullut tähän päälle, mikä pitää ottaa pois. Ihan teräsharjalla lähtee. Täällä on, en tiedä, onko mulla vähän huonosti sekoittanut sen, kun mä lisäsin vettä siihen fosforihappoon, että se ei ole mennyt täysin sekaisin. Eli siellä on jäänyt nyt sitten vettä, niin se on ruostuttanut niitä uudestaan. En tiedä mitä on tapahtunut, koska normaalisti se on ollut ihan näin, että siihen on jäänyt vaan tuommoinen valkoinen tai musta kerros. Täällä näkee ihan selvästi, että täällä on ruostettakin tullut, eli aivan niin kuin olisi ollut pelkkää vettä tuohon laitettu. Mutta en tiedä mitä on käynyt, täytyy nyt käydä vielä uudestaan nuo läpi kunnolla. Ja sitten täällä on muutama kohta, mihin en ole muistanut laittaa tuossa ja tuolla esimerkiksi, niin käyn ne vielä läpi. Ja sen jälkeen pitää vielä hitsata muutama uusi kiinnike näitä ruuveja, mihin tulee joko bensalinjan tuo kiinnikkeet tai sitten jarruputkien kiinnikkeet. Ihan tämmöisiä normaalia perusharvakierreruuveja käytin näissä, että saa nyt nähdä kuinka hyvin ne kestää ja kuinka ne alkaa ruostumaan. Toki niihin maali tulee päälle, että luulisi, että ne ehkä kestääkin. Mutta ei siinä, me ollaan nyt putsaamaan, hiomaan, hitsaamaan ja laittaa sitä fosforihappoa vielä ja sen jälkeen aletaan putsailemaan sitten rasvan poistolla ja maalaamaan. Käsi on ihan musta pölystä ja näkee, että on ollut hanska kädessä, aika selvä raja. Viimeinen timelapse loppuu siihen, että kun kävin tuolla rälläkän laikalla näitä läpi, ja sen jälkeen laitoin vielä uudet fosforit. Hitsasin tosiaan kaikki nämä uudet tuohon, ja sen jälkeen kävin tuolla porakoneen laikalla. Eli tuo ei ole niin raaka kuin tuo rälläkän laikka, niin se ei tavallaan poista sitten tätä niin sanottua pintaa, mikä tähän tulee. Samalla mä kävin kaikki nämä kotelotkin läpi tuolla porakoneen laikalle, eli sain sen hiekan ja pölyn pois sieltä. Nyt se lähtee melko varmasti vaan märällä pyyhkimällä tuo loppu tuolta pois. Eli nyt tämä alkaa olemaan siinä kunnossa tämä pohja, että sen voi alkaa rasvan poistolla pyyhkimään ja sitten maalaamaan. Tämä on se oikea, minkälaiseksi pitäisi mennä tuo pinta, niin kuin tuosta näkyy tuon fosforin jälkeen. Se voi olla, että mä olin ehkä laimentanut sitä liikaa, ja kun mä normaalisti kuitenkin tehnyt yleensä sillä lailla, että mulla on se ollut, niin sanotusti se on kuivahtanut se fosfori tuohon, ja sen jälkeen mä oon pyyhkinyt sen pois tuolla teräsharjalla. Mutta en tosiaan tiedä, että mistä se johtuu, että se teki sen nyt viime kerralla, että se meni ihan sellaiseksi valkoiseksi ja jopa ruskeaksikin. Mutta nyt on valmista. Seuraavaksi te näette varmasti, kun alan valmistelemaan tätä juttua maalaukseen.
Pohja on nyt pyyhitty rasvanpoistolla 3 kertaan, tai tavallaan me kävin ensiksi läpi vaan sillä hinkuttamalla joka paikka ja sitten kävin pyyhin vähän niin kuin järjestelmällisemmin joka paikan. Kaaret tai nuo lokasuojat nyt ei ole niin, siinä nyt ei haittaa, vaikka se nyt ei tartukaan niin kauheasti, mutta luulen, että se sielläkin kuitenkin tulee pysymään. Nyt vaan aletaan maalaamaan sitten seuraavaksi. Minusta me olen nyt kaikki tässä valmistellut, mitä pitää valmistaa. Me varmaan käännän tämän auton vaan vielä toisin käsin ja me maalaan nämä osat nyt täältä. Jos me nyt vaan mahun tässä, niin en ehkä mahu tällä puolella olemaan, mutta tuolla toisella puolella me mahun maalaamaan tuon ja tuon helman kun auto on normaalissa asennossa ja sitten me käännän tämän auton tällä taas tähän asentoon. Nyt on seuraava aamupäivä, ja siitä on semmoinen 14 tuntia aikaa, kun mä oon tämän maalannut, ja nyt se on kosketuskuiva. Ja me suunnittelin, että me laitan tätä Sikan 221 tuohon nyt jokaiseen saumaan, mitä me siinä nyt näen, eli kaikki nämä tämmöiset täältä näin. Käyn tuolla läpi ja sen jälkeen maalaan vielä kertaalleen uudestaan tuon. Tietenkin kaikki hitsaussaumat, mihin minä olen hitsannut, niin myös ne käyn läpi. Ihan varmaan en vielä tiedä, että tulenko minä siihen laittamaan nyt sitten massaa tuohon pohjaan minkäänlaista, että mennäänkö pelkällä tällä epoksilla. Tietenkin tänne vielä minä laitan kiveiskumassat, mihinkä varmasti tulee niin sanottua kiveiskemää, niin sinne ei tule laittaa jonkunlaisen kuitenkin kiveiskumassan tai vastaavan, mutta tähän pohja-alueeseen niin en ihan vielä tiedä, että kannatteko siihen laittaa vai ei, että kuinka kestävä tuo epoksi loppujen lopuksi sitten on tuossa. Mutta mulla jäi sitä semmonen, minä ostin sen 2,7, eikö mitä se nyt on, no siitä tulee niin vajaa 3 litraa sitä epoksia, ja mulla on sitä jäljellä ehkä vajaa litra. Tähän koko hommaan minä sekoitin ensiksi 5 desiä ja sen jälkeen vielä 3 desiä lisää. Se 3 desiä oli pikkusen liikaa, minä jouduin sitä nyt ruiskimaan vähän sinne tänne, tavallaan sen loppuosan. No toisaalta tuli varmasti käytyä kyllä kaikki jokainen pikkupaikka läpi, kun sillä tavallaan sillä ylimääräisellä, mitä sitä jäi, niin ruiski noita paikkoja. Mutta ei siinä, te varmaan seuraavaksi tuutte näkemään sitten, kun meillä on laittelemaan tätä tiivistysmassaa nyt tuohon pohjaan ja yritän löytää kaikki saumakohdat, mihinkä sitä pitäisi nyt tunkea.
eihän siinä mennytkään melkein kuukausi ennen kuin minä sain aloitettua tämän Seamsealerin laittamisen, ja aika törkeään näköistähän sitä tulee, mutta kyllä minä luulen, että se on parempi kuin että siinä ei olisi mitään noissa saumoissa. Sitä mietin, että miten tuo oikeasti pitäisi laittaa. Kai se pitäisi tulla suuttimella vaan suoraan ruutata tähän eikä mennä koskeen sormella, mutta minä nyt omaa osaamattomuutta niin yritin peitellä, että minä vein sormella tuon sitten tuon sauman tuommoiseksi niin sanotuksi vähän siistimäksi kuitenkin, ja että sitä on varmasti on tuolla joka paikassa tuolla saumoissa. Nuo nyt on ihan ok, nuo pitkät saumat, mutta tämä nyt on aivan hirveä kötöstys, tai aivan hirveän näköinen, mutta eipä sitä sieltä kukaan muu kattele kuin katastusmies sen jälkeen, kun tämä on valmis. Ja luultavasti tähän alueeseen nyt tulee kuitenkin joka tapauksessa sekin veiskumassakin päälle vielä, niin se vähän tasoittaa sitä. Mutta eipä tässä nyt ole paljon enempää nähtävää, mielen enempää tätä kuvailla. Meillä on nyt seuraavaksi vetämään nuo kaikki vaan, ja loput saumat, mitä siinä on aika paljon vielä noita saumoja, mitkä pitää käydä läpi. Mutta katsotaan sitten, kun me saan tämän niin sanotusti laitettua kaikki nuo saumat, niin minkä näköinen ja minkälainen sitä tuli. Pitäisi olla jokainen sauma nyt käyty läpi, ja ne hitsauskohdat, mihinkä mä oon hitsannut ja vaihtanut palasen, tai ylipäätään koskenut hitsauskoneella sillä, että siinä on ollut reikä, niin ne pitäisi olla nyt tukittu. Ihan en ole varma, että jäikö sinne vielä jotakin, mutta sitten sinne jäi, jos jäi. Mutta seuraavaksi on sitten, kun tuo nyt kuivaa tuosta, niin uuden epoksikerroksen veto siihen päälle, ja sitten minä en tiedä, että paneenko minä siihen tosiaan mitään tavallaan massoja sen kummempia päälle. Mutta mihinkä se meikäläisen aikaa on nyt tässä sitten mennyt, että näitä videoita ei ole tullut ulos, niin tuo crossihomma on syönyt aika paljon resursseja. Sitten moni on varmaan sitä Instagramin puoleltakin nähnyt, niin minä olen hommannut sen 3D-tulostimen, jolla olen nyt yrittänyt saada tehtyä näitä auton osia, ja onnistunutkin siinä jopa aika hyvin mielestäni. Niin siihen on mennyt aikaa, ja sitten tuli tuossa maalattua nuo Volvon lokasuojatkin, ja niistä tuli minun mielestä ihan hyvä tämmöiseksi amatöörimaalariksi ja autotalliolosuhteissa, niin sai niihin kyllä ihan suht koht hyvän pinnan. Nyt varmaan alkaa olemaan taas aikaa enämpi viettää täällä tallissa tavallaan tuon auton kimpussa. Toisaalta tämä on ollut ihan hyvä taukokin, pitää välillä vähän taukoa näistä videoista, niin on saanut tavallaan hengähtää, ei ole tarttunut istua tuolla koneella editoimassa, vaikkakin mä oon istunut siellä piirtämässä noita 3D-palikoita. Tämä oli tällä kertaa tässä, ja varmaan me kohtuu pian kuitenkin nähdään seuraavan kerran tuon pohjan maalauksen ja kenties noiden osien takaisin laiton merkeissä. Mutta ei siinä, tältä kertaa morjes!